Niillä hengitä. Onni, älä hengitä. Onni vammanen, älä hengitä. Kuuleksä? Joo, kuulemme. Joo, joo. Jee, mä sain taas toiminta. Leka, voit Gregory spottaa se etuovi? Mikä? Etuovi, missä kohtaa? En mä kyllä tästä saa oikein, tossa. Mut just äsken vaan täpättiin. Mä katon sen. Mä katon tähän päälle. No niin, se tietää, että mä oon täällä. Onni vittu, mä en kuule mitään, kun sä hengit siihen mikkiin. Sori. Oot sä niinku hengittäväks suun kautta? Please, lopeta. Joo. Siinä mikkiä tarvii pitää tehdä, että se on suus. Mä en kerennyt nähdä vittu, mä kerkisin nähdä yhden Twitch-lahtia. Kattokaa, tästä näkyy ollut, kun mä seisoin paikalla, kun mä olin puhelimessa, mä en pystynyt tehdä mitään. Niin mä nopein tulin tähän, että ei vitsi, pitää tappaa toi.